aina sitä massaakin tarvitaan ja mihin taas perustuu esimerkiksi Tinderinkin suosio. Kaldåavin erämaa. Erämaan kutsuun on vastannut yksinäinen kulkija, tutkimaan sen tuntureita, puroja ja kalaisille vesilleen ammentamaan erämaan rikkauksia. Kuulemaan sen hiljaisuuden, jota vieno tuuli kuiskailee, ja näkemään, miten luonto kertoo ikivanhaa tarinaansa sen polkuensa hetkelliselle kulkijalle. Sinne meni 3 viikkoa yksin Kaldåavin erämaassa. Seikkailu alkaa. Tervetuloa mukaan. Vitsi mikä fiilis. Oi. Kylmät väreet iskee päälle. Makee fiilis. Ei muuta kuin leirit pystyy ja tästä tää lähtee. 3 viikkoa. Täysin yksin. Ai että tätä herkkuu taas. Tässä tulistellaan ensimmäistä iltaa ja katsellaan pikkasen, että näkyykö missään tuikkia tai hyppyjä. Otetaan tää ensimmäinen ilta ihan rennosti ja mennään niin sanotusti tunnelmaan sisälle. Kuulemma lotto toimii täällä Kaldåavissa oikein hyvin, niin piti se itsekin ostaa muutama lotto. Testaa sitten, että onko siinä maagista voimaa. Maagista voimaa.
Huomentavaa. Se on ilmeisesti porotokka tossa jossain tosi lähellä. Juttelevat siellä keskenänsä. Tulipa nukuttua oikein mukavasti. No niin, se onkin ensimmäisen aamukahvit tässä näin ja aamu lähtenyt hyvin rauhallisesti liikenteeseen. Tossa eilen tulin tänne Kaldovin erämaahan lentäen ja siinä tuli otettu pikkasen lepoa eilen ja vähän tutkittua tätä aluetta tästä ja katsottu, että tuikkiiko tossa järven pinnalla ollenkaan. Ja pikkasen siinä heitteli ja yksi semmonen pieni 20-senttinen taimen oli kiinni ja se tietysti karkuutti itsensä siitä ja tuikkeja ei ole näkynyt kyllä pinnassa yhtään. Tässä on pikkasen matkaväsymys vielä päällä, mutta yritetään se saada pois tässä parin päivän aikana. Viime yönä tuli nukuttua semmonen 5 tuntia vaan pelkästään, mutta päivällä otin sen parin tunnin päikkärit ja kyllä se sitten se väsymys siitä pikkuhiljaa lähtee pois kyllä. Että vitsi, täällä on hiljasta. Hiljasta ja rauhallista. On kyllä upea. Aivan mahtava. On jotenkin epärealistinen olo, että tulee tuolta Etelä-Suomesta tänne kaiken hiljaisuuden pariin. Jotenkin se kaikki kiireellinen elämä siellä etelässä ja meteliä ja kaikki tämmönen näin, niin se nostaa aina pikkasen sitä stressitasoa. Ja sitten kun yhtäkkiä tulee tämmöiseen hiljaisuuden tyyssijaan, niin se on niin vaan jotenkin niin epärealistinen olo, että tottunut siihen kaikkeen meteliä ja kiireellisyyteen ja tämmöiseen näin. Yhtäkkiä pistetäänkin täydet liinat kiinni ja rauhoitutaan ja nautitaan vaan luonnosta. On tää kyllä uskomaton paikka. Voi vitsi. Tää on tosissaan mun ensimmäinen reissu Kaldovin erämaahan ja pakko sanoa kyllä, että mä tykkään tästä mitä mä näen täällä. Tää luonto on niin jumalattoman kaunista. Karu luonto yksinkertaisuudessaan niin on vaan nättiä. On vaan nättiä. Kyllä täällä mieli lepää. En yhtään ihmettele minkä takia tänne vaan niin ihmiset palaa ja palaa ja palaa. Kyllä täällä kelpaa. Suomen suurimmassa erämaassa. Nythän on siis kesäkuu ja tässä on nyt hyvät ja huonot puolet on se, että ensinnäkin ötökkää nyt ei juurikaan ole, mutta se sitten heijastuu pikkasen varmasti tuohon kalansyöntihommiin, että saattaa olla tuo kalansaanti nyt tällä reissulla ehkä mahdollisesti vähän haasteellista, koska ei ole sitä ötökkää, mitä kala voi syödä. Mutta kyllä nämä kelit on silti kohdillaan ja
Mulla on pieni luotto siihen, että kyllä mä jotain tällä reissulla tuun saamaan. Aivan varmasti. Mulla on tossa nyt ollut 2 kertaa semmonen 20-senttinen taimen kiinni, mikä olisi joka tapauksessa pitänyt vapauttaa. Mutta entelee kuitenkin siitä, että kyllä se kala syö. Pakkohan sen on joskus syödä. Tollasen loton laitoin eilen kiinni ja tohon alkoi niinku taimenet jo puremaan kiinni. Joo, ihan hyvän näköinen. Ei siinä. Harjus. Harjus. Oi vitsi. Pieni harjus. Se olisi sitten peli auki. Ja, minä yritän päästä sinut takas. On kyllä pieni yksilö, mutta upea on. Pikkunen harjus. Pääse takas. Ei mitään hätää. Sinne. No niin, sinne lähti. Harjus. Peli auki, niin sanotusti. Ai jumatsukkeli. Tää on tää sama haavi, mikä mulla oli viime kerralla mukana ja tätä manasin. Manasin kuinka huono tää on, mutta tähän kohtaan mun kalastusbudjetti päättyi. Nyt on saanut ihan kunnon haavi. Nämä on ihan roskia tällaiset kangashaavit. Taas on harjus kiinni. Olettaisin. Ei ole taaskaan mikään hirveän iso. No. Sinäkin pääset sinne. Hyvin on pientä. Näitä kun kalastaa useamman, niin johan sitä alkaa kalaa ole. Mut ei, me ei ole tommosia alimittaisia. Ei oteta. Isoa harjaa vaan. No joko taas. Ei oo todellista. Kolmas samankokoinen. Ei vitsi. Sama homma sullekin. Tulepa tänne. No, sitten takas. Sinne mä. No kappas. Maasta löytyi vanha Beette-lotto. Nyt ihan niin vanha on kyllä.
Koukutkin on melkein kondiksessa. Kuitusiima. No ei muuta kuin kalapakin pohjalle vaan. Tuli tän järven toiselle puolelle vähän katsomaan minkälaista täällä on. Ja tässä on saman tien äkkisyvää. Mä veikkaan, että siitä joku harjus saattaa lähteä mukaan aika nopeasti. Koitetaan. Kiinni on. Samanlaista pikkupuikkoa. Joo. Täällä on tämmöstä pientä harjusta. Joo, niistä harjuksista sen verran, että alamittarajahan täällä on harjuksella 30 senttiä. Ja nuo olisi ollut varmaan nippa-nappa siinä, että 30-32 senttiä saat olla ne pari ensimmäistä siinä. Mutta kun ei ole vielä tarvetta saada niitä ylös sieltä ja päästä ruokakalaa syömään, niin odotellaan nyt vielä. Katsotaan, jos jostain löytyisi vähän isompaa, mutta jos ei alat tulee, niin tietää ainakin mistä sitä sitten alkaa nousee. Pääsee edes pikkasen kalamakuun tällä reissulla. Siellä olisi seuraavat kohteet sitten tuolla. Sinne piti tänä aamuna lähteä, mutta hanistin ton maaston kanssa ihan täysin. Mutta tässä on nyt kiikarilla katsellut. Niin tuostahan pääsee backcraftilla nätisti yli ja sitten vaan suoraan sinne. Täältä katsoessa ainakin maasto näyttää ihan hyväkulkuiselta. Semmonen. Mutta nyt alkaa vähän nälkä kurnimaan, niin ei muuta kuin pöpöröä tulille. Tätä oli ikävä jo. Suuri ikävä. No niin, se alkoi tihkuttamaan vettä sitten ulkona ihan huolella. Päätin tuossa laittaa sitten kaminan päälle ja tuli tollanen aika suhteellisen kylmä tuuli päälle ja mikäs mukavampaa kuin tällä kaminan lämmössä sitten olla. Mulla on tässä mukana tää vesipata. Saa lämmitä juotava. Ja vesi kahvit keittää.
Huomenta vaan kaikille. Se on sitten tiistai. Se alkoi eilen satamaan 4 aikaa päivällä ja satoi koko illan ja yön ja nyt se on sade jo vihdoin hellittänyt. Ja oli aikamoinen myräkkä tossa päällä. Nyt on päivä uusi. Ei muuta kuin uutta vatoa koukkuu. No niin, ja seuraavaksi lähdetäänkin suorittamaan sitten vesistön ylitystä. Tuolla etelässä muutama isompi järvi, niin mulla on toiveena se, että se tulisi vähän isompaa harjusta. No niin, sitten otetaan se. Tuosta tuupataan vähän vauhtia ja lähdetään matkaan. Tällä säästetään hyvin paljon aikaa, kun vedetään tästä vaan yli niin, että heilahtaa. Tuolla eteläpuolella oli niin paljon noita kiviä ja kaiken maailman esteitä, että tää menee nyt oikein lepposasti tää ressut. Olisi mennyt tuolta asti kiertää. Enhän mä semmosen lähde. Tämmönen räfti on mukana, niin mikäs tässä? Tällä vaan. No niin. Tästä. Ei onnistu. Lautta alta. No niin, tuolla on hyvän näköinen paikka, eikä tosta pääse. Tää osoittautuikin yllättävän vaikeaksi tää rantautuminen. Joo, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Noin. Sillä viisiin. Noin. Ja toisella puolella ollaan. Yes. No niin, tällä kertaa mä käytän pelkästään tuota backraftia vesistön ylitykseen. Otetaan se sitten ensi kerralla mukaan, kun käydään kattoo ensin vähän minkälaista tuolla on ja kannattaako sinne raftien ylisäkkäin ottaa mukaan. Se saa jäädä nyt siihen sitten odottamaan mun paluuta. Nyt aletaan olemaan harjuksen valtakunnassa. Tästä luulisi löytyvää jo vähän isompaa harjusta. Mullahan on tapana semmonen kalastustyyli, että mä kalastan vaan ruokakalat sieltä, mitä mä oon satavarma, pystyn syömään kaiken. Ja sit sen jälkeen mä lopetan kalastamisen. En kyllä urheilukalasta kyllä metriäkään, jos ei ole pakko.
kauan kestänyt. Nyt on vähän jotain isompaa. Auki. Voi ripuli. No niin. Onneksi tuli kalapidit taas mukaan. Oi. Miksi et saattanut kalapitteen mukaan? Miksi et? Miksi et ottanut? Oi. No niin. Se hauki pääsi takas sinne järveen. Minä mitä hauki on ruvennut ottelemaan tuossa noin. Niillekin on kyllä ihan oma paikkansa täällä luonnon ekosysteemissä. Pitävät huolen siitä, että noin kaikki muut kalat kääpiöidy. Eikö sitäkin kalaa tuu tällä reissulla maisteltua? Mutta ei ihan vielä. Ei ihan vielä. Harjusta nyt ensin. Se on niinku päätavoite. Mutta lähdetään nyt tonne vähän toiseen paikkoihin. Tuolla selkeästi haujen valtakuntaa. Haukihan tunnetusti se on niin nälkäinen kaveri, että se ottaa uudestaan siihen uistimeen kiinni. Se on parempi kuin jättää se kalastuksen siinä sitten ihan kokonaan. Joo. Tääkin on semmonen paikka, että tänne pystyisi tulla backraftin kanssa kalastamaan. Ei yhtään pöllömän näköinen paikka. Nyt on kiinni. Onko se hauki tällä kertaa? Älä ole hauki, ole iso harjus. Iso harjus. Se on sitten ruokakala. Kyllä. Oi vitsi, upea. Vähän taistelee. Ja siellä. Eka heitto. Juma. Se on siinä ja siinä rupeeko ennätykset paukkuu. Oi oi oi. Ja tämä tyypillinen kangashaavi taas täällä näin. Tietää, että siellä on kaikki ihan sulmussa. Se on täällä Lapissa jotenkin semmonen jännä juttu, että itse huomannut, että jos rannalta löytyy nuotiopaikka, niin se on aika selkeä kalapaikka. Ei ole ennätyskala, mutta ruokakala kuitenkin.
Kotimatkalle. Kotiranta häämöttää. Ja sillä lailla siinä olisikin sitten kalasoppa valmis. Ja siinä yhdelle miehelle on taas tehtävä. Siinä vielä hetken aikaa hautuu, niin kalanpalaset siellä sitten kypsyy ihan kaikessa rauhassa. Ei muuta kuin bon appetit. Olipa hyvä keitto. Nyt on vatsa aivan täys. Ai. Täällä ottaa pienet ruokaperäiset pirsat tässä näin. Aurinko hellii mukavasti. Ja niin oli Erama ottanut kulkijansa tervetulleeksi luonnon helmaansa, tarjonnut vesiensä antimia ja luonut rauhallisen mielen kulkijallensa. Tarinamme jatkuu seuraavassa jaksossa läpi lukuisien erämaapolkujen ja vesistöjen. Ihastellen se karua, mutta kaunista luontoa, luoden omaa tarinaamme erämaan kutsusta, johon niin moni tulisi vielä vastaamaan. Istutaan alas vielä hetkeksi aikaa ja mietitään, olisiko tuossa kalaa. Kyllä siellä kalaa on. Jaa, se alkaa olla meikäläisillä kyllä voimat aika lopussa. Iso harjuspinto on tossa ihan rannassa. Siinä se on. Ja kiinni. Oi vitsi, oi joo. Kyllä kelpaa.